pystytty vastaa siihen. Ja sitten jos SJK on vähän parempi pelissä, niin sitten pitäisi pärjätä aina erikoistilanne taistelussa, jos haluaa tulosta ja molemmissa bokseissa, niin ei pystytty siihenkään tänään, niin sitten on vaikea pelata tuloksesta. Ja mun mielestä pystytään paljon parempaa, ei oltu tänään parhaimmillaan, mutta SJK oli hyvä, annetaan niille kaikki kreditti siitä ja onnittelut voitosta, mutta kyllä meidän pitää pystyä parempaan. Tosi pettynyt. Okei, Timo Rautamo, Turun Sanomat. Mä pistän pötkössä nämä kysymykset, kun aika tiukalla. Sä teit muutoksia tauolla ja se käänsi sitten pelin teille toisen jakson alussa. Sitten se taas tasaantui hetkeksi aikaa, teit vaihtoja, mutta ne ei tuonut sitä toivottua muutosta mun mielestä. Ja sitten tämä hyökkäysten päättäminen, se nähtävästi on vielä jonkinlainen probleema. No muiden ongelmien mukana, se on selvä. Joo, muutokset oli osin pakotettuja toki puoliajalle, että Florian sai jonkun tällin siinä ja jouduttiin vaihtaa se pois ja Aksel sisään. Ja hetkellisesti saatiin siitä kaiken jonkunnäköistä hallintaa siitä pelistä enemmän, mutta viimeiset syötöt ja muu laatu puuttuu täysin ja tiedettiin, että siellä olisi paljon heikkouksia käsiä, kun ei päästä niitä hyödyntämään. Jotenkin unohdettiin ehkä se, mitä piti tehdä siinä vaiheessa. Tai sitten vaan laatu puuttu, pitää katsoa videolta, mutta joo. Tänään oli laadun kanssa haasteita ympäri kenttää ja sitten pikkuhiljaa se meni vaikeammaksi sitten tietenkin, kun sieltä tuli se hieno vapari maali vielä siihen. Sitten se meni tosi vaikeaksi, mutta ehkä tossa nyt oli samaa mieltä osittain tosta, että ei sitten saatu enää uutta vaihdetta sitten sieltä seuraavien vaihtojen kanssa. Kiitos. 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 Tervetuloa lehdistötilaisuuteen. SJK:n päävalmentaja Toni Lehtinen. Onnittelut voitosta ja mitäs mietteitä matsista? Kiitos. No olihan se hyvä peli meiltä, ei siitä. Varmaan on kahta sanaa. Oltiin tosi aktiivisia aikapuoleja varsinkin. Pelattiin niin kuin oli pläänikin. Ja mentiin eteenpäin ja haluttiin tehdä maaliin. Ja totta kai Inter pystyi tekemään sitten vastahyökkäyksestä 1-0, mutta reaktio siihen oli kyllä valtava hieno. Toinen puoliaika, niin ei meillä ollut niin kuin mitään hätää. Mä en ole varma, oliko Interillä yhtään maalipaikkaa toisella puolella. Meillä oli kuitenkin siinäkin saumoja tehdä vielä lisääkin maaleja. Totta kai Rasse hieno maali sitten viimeistään niin kuin tappoi sen pelin sitten. Mutta mahtava suoritus ja tietysti pieni pettymys Valkeakoskalta edellinen peli, kaikella tavalla reaktio on tosi hieno. Tosiaan kolme hienoa maalia, näin voisi kyllä sanoa. Kaikki maalit on hienoja. Kyllä, no, se on just tää. Hannula antoi pari hienoa keskitystä ja sitten totta kai Rasse mahtava vapaa potku. Mistä tällainen, että yhteen matsiin kolme noin hienoa osumaa? No me ollaan siis... Mehän ollaan tehty paljon maaleja ihan tammikuusta asti ollaan tietysti puhuttu vähän mitä Valkeakoskella tapahtui ja mistä se ehkä jäi vähän kiinni ja korostettu nyt sitä viimeistä kolmannesta, että hyökätään kuitenkin sen takia, että me halutaan tehdä maalia. Tänään se nyt sit klikkasi tosi hyvin ja oli tosi kiva, että saatiin paljon onnistumisia. Ja siinä mitä, keli on mahtava ja kaikilla on kiva. Avauksessa oli Salim Youssef tänään ja väläytteli kyllä taitelutaan siinä muutamaan otteeseen. Miten kommentoisit hänen peliä? Joo, mahtava peli Salimilta. Kyllä toi hirveän määrän energiaa ja tavallaan sellaista epätyypillistä pelaajatyyppiä tähän sarjaan. Vahva kaksinkamppailuissa ja toisaalta pystyy tekemään semmoisia arvaamattomia asioita, pystyy kuljettamaan palloa, pystyy voittamaan yksi vastaan yksi tilanteita keskikentällä ja sitä kautta luoda sitä ylivoimia. Aivan mieletön esitys kyllä Salimilta. Niin kuin tietysti koko joukkueelta, mutta... Yes. Siellä ei varmaan ollut enää, joten me pärjätään näillä. Hyvä, kiitoksia. Alright, yes. Kiitos paljon.